Kerran, hyvin kauan sitten, Pohjolassa tuli hirvittävän kylmä. Niin kylmä, että kaikki elollinen joutui lähtemään pakosalle. Mahtava jääjättiläinen otti vallan, imi merestä veden ja purskautti sen paksuksi jääpeitteeksi, jonka se levitti kauas Pohjolan rajojen yli. Sen tehtyään se levittäytyi makuulle yli jäisen valtakuntansa ja nukahti. Mutta jääpeitteen liepeiltä löytyi elämää. Siellä laidunsivat myskihärät ja porot, ja siellä oli myös ihmisiä, jotka asuivat luolissa ja elättivät itseään metsästyksellä. Jää peitti Pohjolan 80 000 vuoden ajan. Mutta sitten alkoi tapahtua. Ilma lämpeni ja jää rupesi sulamaan. Jää väistyi hitaasti. Pian parveilivat eläimet samaan suuntaan metsästäjäkansa kannoillaan. Ja missä ikinä nämä alkukantaiset metsästäjät liikkuivat, sinne he piirsivät taikamerkkejään turvaksi pahoja voimia vastaan. Osa väestä jäi sinne, missä nykyään on Tanska, mutta toiset jatkoivat matkaa kohti pohjoista. Siellä jääjättiläinen pysyi sinnikkäästi paikoillaan eikä suostunut luopumaan vallastaan. Lämpö sai hänet hikoamaan. Vuolaat virrat juoksivat ja hukuttivat mennessään Keski-Ruotsin. Mutta eläinten ja ihmisten vaellusta ei estänyt mikään. Väki keksi seurata Norjan rannikkoa ja kaukana pohjoisessa se yhytti toisia metsästäjäheimoja, jotka tulivat idän suunnalta, ja niin ne levittäytyivät Suomeen. Jääjättiläinen kutistui kutistumistaan ja metsästäjäkansat, Pohjolan ensimmäiset siirtolaiset, ottivat hänen valtakuntansa omakseen. Nämä muinaiset metsästäjät uskoivat yhteen ainoaan Jumalaan, joka asui ylimmäisessä taivaassa. Häntä kutsuttiin nimeltä Num, tai eläinten valtias. Öisin he olivat näkevinään, miten Num vaelsi taivaan kannella ja hänen viittansa lieve leimusi revontulten lailla. Num oli kaikkien eläinten hallitsija. Kerrottiin, että hänen ainoa lapsensa oli poika. Pieni karhu, joka oli syntynyt liki aurinkoa ja kuuta, ja häntä keinutettiin kultaisessa kehdossa, joka riippui hopeapunosten varassa 9 taivaan yllä 6 tähtikaton päällä. Kun karhu oli varttunut isommaksi, hänen isänsä kutsui hänet eräänä päivänä luokseen. Nyt minä lähden metsälle, mutta sinä et saa poissa ollessani lähteä tästä pirtistä mihinkään. Kuulitko, mitä sanoin?
Olenko minä noin vahva? Oho. Karhu kurkisteli uteliaana reiästä. Kaukana allaan hän näki maan, sen metsät, kalliot ja järvet. Onpa kaunis maa. Ja onpa kaunis tyttö. Karhu katseli katselemistaan, mutta äkkiä hän tunsi, miten joku nosti hänet pystyyn. Isä kulta, anna anteeksi, kun olin tottelematon, ja laske minut maan pinnalle. Minä niin tahtoisin sinne. Num mietti. Ei hän olisi hennonut kieltääkään, mutta hän tiesi senkin, että maa oli vaarallinen paikka, jossa karhu saattaisi hyvinkin joutua tapetuksi ja syödyksi. Siksi hänen piti ensin keskustella vakavasti poikansa kanssa. Jos minä lasken sinut maan kahisevalle ja mustalle pinnalle, sinun on saatava tietää eräs asia. Kuuntele siis tarkoin. Se, mitä Num nyt kertoi, oli hyvin tärkeää ja karhu kuunteli tarkkaavaisena. Karhunpojan piti myös luvata, että hän kertoisi ihmisille, mitä hänen isänsä oli sanonut. Ja karhu lupasi. Lopuksi Num antoi pojalleen eväskontin, sitoi hänen vyötäisilleen hopeaketjun ja laski hänet maan pinnalle. Älä pelkää. En minä aio sinulle mitään pahaa. Mitäs tulet tänne pelottelemaan? Anteeksi. Tahdoin vain kysyä, rupeatko minulle vaimoksi? Mene pois. Odota. Sinä katsoit niin kiltisti. Minä taidan pitää sinusta. Onko sinulla minulle morsiuslahjaa? On minulla tämä. Nyt ollaan sitten mies ja vaimo. Karhu oli onnellinen, mutta muisti äkkiä lupauksen, jonka oli antanut isälleen. Ja niin hän heti kertoi, mikä oli eläinten valtiaan viesti ja muistutti, kuinka tärkeä se oli. Mutta tyttö ei oikein malttanut kuunnella. Hän ajatteli vain hopeaketjuaan. Lupaa, että kerrot sen kaikille. Samassa tytön veljet palasivat metsältä, äkkäsivät karhun ja kauhistuivat. He sinkosivat nopeasti keihäänsä. Karhu kaatui kuolleena maahan ja tyttö puhkesi itkuun. Veljet eivät ymmärtäneet, mistä sisar niin kiihtyi. Veljekset päättivät paistaa karhun ja kutsua kaikki sukulaiset suuriin pitoihin. Tyttö istui koko illan vaiti eikä koskenutkaan ruokaan. Kun kaikki olivat syöneet, tytön veljet viskasivat kalutut luut ulos. Silloin alkoi tapahtua. Onko hän kuollut? Hän on hyvin sairas. Nyt on haettava tietäjä. Aamun tullessa tyttö makasi yhä elottoman näköisenä. Tietäjä ei vain tullut. Myöhemmin päivällä kuultiin kauhea huhu. Kuiskuteltiin, että kaikki eläimet olivat poissa, että metsä oli aivan autio, ei näkynyt lintujakaan. Metsästä ja kansalle se merkitsi nälkäkuolemaa. Eläinten valtias rankaisee meitä. Mutta minkä takia? Tietäjä. Tietäjän loitsut eivät auttaneet. Tyttö makasi paikoillaan yhtä elottoman näköisenä kuin ennenkin. Enää oli vain yksi keino, ja se oli kaikkein vaarallisin.
Matkimalle villieläinten ääniä tietäjä kutsui hyviä henkiä apuun. Ja kohta hänelle vastattiin metsästä. Hyvät henget vastasivat heille. Heidän oli houkuteltava ne luokseen. Kaikkien oli autettava. Onnistuuko se? Tulevatko hyvät henget apuun? Kaikki tiesivät, että tyttö kuolisi, elleivät hyvät henget auttaisi ja saattaisi tietäjän sielua eläinten valtiaan luokse. Ja niin kaikki rupesivat yhdessä houkuttelemaan henkiä. He rummuttivat ja matkivat eläinten ääniä. Yhtäkkiä tietäjä katui maahan ja makasi siinä kuin kuollut. Älä pelkää, ne ovat hyviä henkiä. Mutta paina pääsi. Älä katso sinne päin. Poika ymmärsi, että tietäjän sielu oli jättänyt ruumiin ja pyrki ylös halki 9 maailman, jotka erottavat maan kaikkein ylimmästä taivaasta. Siitä, missä eläinten valtias asustaa. Mutta mistä nuo äänet ovat lähtöisin? Vanhat tiesivät, ne ovat pahoja henkiä, jotka tahtovat estää sielua nousemasta Jumalan luokse. Kaikki odottivat ja huoli täytti mielet. Pystyisikö tietäjän sielu raivaamaan tiensä ohi avaruutta kansoittavien lukemattomien henkien? Saisiko se selville, miksi eläinten valtias oli vihoissaan? Yö kului. Mitä jos hänen sielunsa ei enää palaakaan? Hiljaa. Hän alkaa hengittää. Kerro. Minun matkani oli hirvittävä. Tuskin olimme nousseet halki ensimmäisen taivaan, kun pahat hengsivät paikalle pakottaakseen sieluni palaamaan maahan. Jolleivät toiset henget olisi kiirehtineet auttamaan meitä, minun sieluni olisi joutunut palaamaan tyhjin toimin. Me jatkoimme matkaa. Kohtasimme vielä pahempia hirviöitä.
seuraavassa maailmassa asui vielä hirmuisempia henkiä. Jatkoimme matkaa. Jokainen uusi maailma toi eteen yhä pahemmat taistelut. Ja kun viimein pääsin Numjumalan eläinten valtian luo, vaivuin hänen jalkojensa juureen. Suuri Num, miksi sinä vihoittelet meille? Tahdotko, että kansamme kuolee nälkään, kun olet antanut kaikkien riistaeläinten kadota? Annoin teille aikanaan luvan metsästää, mutta asetin silloin myös ehdon. Teidän pitää aina muistaa, että maan kaikki eläimet ovat veljiänne ja teidän on sen tähden pyydettävä anteeksi joka kerta, kun tapatte jonkin niistä. Sen te olette laiminlyöneet. Kerro lisää. Num sanoi myös lähettäneensä nuoren karhun mukana meille tärkeän viestin. Mutta vastaanottaja ei kuunnellut sitä. Viimeksi kysyin häneltä, miksi neito sairastui siihen vaaralliseen tautiin. Kysykää häneltä itseltään. Muistan, mitä minulle sanottiin. Kuuntele tarkoin. Tietäkää, että jos tapetaan karhu, on tärkeää saattaa hänen luunsa kunnialla hautaan niin, että hän voi jälleen palata eläinten valtian luokse. Lupaathan kertoa sen kaikille? Minä lupasin, mutta ajatukseni harhailivat muualla. Ajattelin vain hopeaketjuani ja kun karhu sitten kuoli, minut valtasi suru. Minä surin puolisoani ja unohdin kokonaan ne hautajaismenot. Veljet toivat karhun taljan ja levittivät sen väliinsä. Jalo karhu mesikämmen, älä suutu veljellesi, paiskaa tassu sovinnoksi. Missä karhu synnytetty, missä alku arvotaljan? Kaukana kontio syntyi, tuolla keinui karhun kehto kuun ja päivän puolimaissa otavaisen olkapäillä. Sitten haettiin karhun luut ja ne kannettiin kulkuessa pienelle kummulle, johon karhulle oli kaivettu hauta. Jalo karhu, puolisoni, kohta alkaa pitkä matka. Sille itsesi varusta. Nouse aina ylemmäksi suureen, korkeaan kotiisi. Kun ilta koitti ja kuu lähetti pilvien lomasta ensimmäiset säteensä maahan, tyttö seisoi veljineen vaitimajan edustalla. Ja silloin he näkivät jonkun seisovan kummun harjalla. Se on se karhu. Sillä on eväskontti selässä. Ja hopeaketju vyötäisillä. Karhu tarttui kuun säteistä yhteen ja solmi sen hopeaketjuunsa ja niin se hiljaa nostettiin ylös taivaaseen. Mutta kaikki metsän eläimet seisoivat hievahtamatta pienen kummun ympärillä ja ne näkivät, miten karhu kohosi yläilmoihin. Näetkö? Kaikki eläimet tulivat takaisin.
Jeesus antoi meille anteeksi. Muinaiset metsästäjäkansat vaeltelivat tuhansien vuosien ajan vapaasti Pohjolassa. Mutta sitten vieras kansa saapui idästä ja tunkeutui Suomen maille. Entiset asukkaat väistyivät aluksi uusien tieltä, mutta kun he aikojen kuluessa oppivat muukalaisten kielen, he rohkaistuivat ja alkoivat kuunnella, kun nämä kertoivat tarinoita hirviöistä ja jumalista. Kaukana itäisillä seuduilla, missä isämme asuivat, teki aikojen alussa tuhojaan valtavan iso mammutti. Hirmuinen peto tuhosi metsää ja kynti maan poloiseen pintaan syviä vakoja. Niin syntyivät korkeat vuoret. Eläimet pakenivat ja seudulla asuvat metsästäjät kääntyivät epätoivoissaan heimon tietäjän puoleen. Minä lähden alas Manalaan pyytämään maaemolta apua. Muuta en voi. Tietäjä lähti matkaan seurassaan poikansa Vasju, nuori metsämies. Mutta ennen kuin he saapuivat maaemon uhrikivelle, jonka vieressä oli Manalan uumeniin johtava aukko, tuli mammutti. Isä, ota minun viittani. Nyt täytyy sinun käydä pyytämässä maaemolta apua. Mutta Vasjun isä oli kuollut. Alhaalla pimeässä luolassa Vasju kuuli, miten mammutti rynnisti tiehensä. Miten päästä maaemon luokse? Vasju tuskin uskalsi kurkista alas syvyyksiin. Hän eteni varovasti tunnustellen. Tämä oli se oikea keino. Mitä tuo on? Hän muisti kauhistuen, mitä hänen isänsä kerran oli puhunut. Maan alla on päälletysten 7 maailmaa. Ja maaemo asuu niistä kaikkein alimmassa. 6 muuta hallitsee ilkeä Hosadam ja kaikki ne kauhut, jotka hän on luonut tehdäkseen ihmisille pahaa. Pimeyden ja kylmyyden, myrkkyjä ja vaaroja, tauteja, vitsauksia ja kuolemaa. Niitä Hosadam lähettää maailmaan. Kun Vasju näki itsensä kuoleman jumalattaran kaikessa kaameudessaan, hän joutui sellaisen kauhun valtaan, että hänen otteensa herposi ja hän suistui syvyyksiin. Kaikki pimeni. Herätessään Vasju makasi ikiaikaisen maaemon jalkojen juuressa. Ylhäinen valtiatar, sinun on autettava meitä. Kuka olet sinä, joka uskalsi tunkeutua tänne?
uhraamatta minulle. Minä olen Vasju, sen tietäjän poika, joka makaa kuolleena uhrikivesi juurella. Ja ellet sinä auta meitä. Joudatte odottamaan. Minä olen kyllästynyt valituksiinne. Mutta sillä aikaa mammutti ehtii tuhota koko maan. Se raatelee maahan parantumattomia haavoja. Maa on pyhä. Ja joka sen unohtaa, saa rangaistuksensa. Mene siitä. Minun täytyy ajatella. Vasju palasi pettyneenä. Yksi asia vain oli toimittamatta. Isän ruumis oli pelastettava ja haudattava ennen kuin peto palaisi. Myöhäistä. Kiitos, maaemo. Vasju palasi heimonsa luo, ja vanha tietäjä saatettiin kunnialla hautaan. Vaikka mammutti nyt oli suljettu maan uumeniin, ihmisten elämä ei tullut sen helpommaksi. Usein se näet mellasti niin, että maa järisi, riistaeläimet eivät tohtineet palata niille main, ja heimonäkin nälkää. Vont Junk on metsän ja sen eläinten valtias. Hän voi saada riistan palaamaan. Jonkun on lähdettävä uhraamaan hänelle. Vasju lähti matkaan. Hän tähyyli koko ajan metsästä riistaeläintä, jonka voisi pyydystää ja uhrata Vont Junkille. Mutta turhaan. Hän tuli uhrikivelle tyhjin käsin. Mutta Malta, eikö tuolla kuusen takana näkynyt liikettä? Tuolla. Mikä otus sinä olet, kun luulet Jaattyn jäävän köytäsi vangiksi? Mistä minä tiesin? Luulin sinua oraavaksi tai näädäksi. Joo, tarkkasilmäinen metsämies, kun ei erota tyttöä oraavasta. Minä niin halusin uhrata jotain Vont Junkille. Luuletko, että minun isäni? Onko metsän valtias isäsi? Etkö sinä sitä tiedä? Vaikka kuulit, että minä olen Sjatty ja minä olen kaikkien pienten eläinten suojelija. Jos jotain tahdot isälleni uhrata, niin hanki isompi elukka. Vaikka tuo hirvi. Jos uskallat. Siihen aikaan hirvillä oli 6 jalkaa ja ne juoksivat sellaista kyytiä, ettei nopeinkaan metsästäjä tavoittanut niitä. Mutta Vasju yritti. Hän kun tahtoi näyttää tytölle, mihin pystyi. Pitkään hän seurasi hirven jälkiä, mutta turhaan. Lopulta hän lyyhistyi maahan nälän ja epätoivon uuvuttamana. Vai on hirven tavoittaminen niin vaikeaa? Ajatteli Jumala nimeltä Tunk Poh, joka katseli ylhäältä taivaastaan alas maan päälle. Hän päätti itse yrittää ja teki itselleen sukset kaikkein pyhimmästä puusta. Kun ne olivat valmiit, siitä ohi juoksi suuri taivaanhirvi. Nyt! Ja alkoi hurja ajo yli taivaankannen. Hämmästynyt Vasju näki tapahtuneen, ja kun Tunk Pohin sauvat iskivät reikiä taivaan lakeen, syntyivät tähtikuviot yksi toisensa jälkeen, ja lopulta taivaalla näkyivät kaikki eläinradan merkit. Mutta hirvi alkoi väsyä ja päästäkseen taka-ajajastaan eroon se laskeutui maahan. Mutta Tunk Pohia ei niin vain narrattu. Hän seurasi perästä. Jo osasi olla nopea.
Tästä edes joka hirvellä saa olla vain 4 jalkaa. Sen minä lupaan sinulle, Vasju. Hirvi loikkasi 4 jalalleen ja häipyi pohjoiseen. Älä mene! Hirvi on noiduttu. Se vie sinut tuhoon. Mutta Tung-Poh ei kuullut, vaan hiihti väsymättä hirven jäljessä pohjoista kohti, huomaamatta, että jäljet johtivat suoraan hirmuiselle Noitavuorelle, Tapamäelle. Paineli vimmattua vauhtia hirven perässä, mutta vuoren juurella hänet yllätti sankka sumu ja hän kadotti hirven jäljet. Mutta mikä on tuo kummallinen kerä? Äkkiä Tung-Poh ymmärsi joutuneensa Pohjolan julman Pohjan-akan ansaan, tällä kun oli tapana vangita uhrinsa unilankaan. Ja vaikka hän oli Jumala, taika oli niin voimallinen, että uni valtasi hänet ja hän joutui pimeyteen. Kun Vasju huomasi, ettei Tung-Poh kuullut hänen varoitushuutojaan, hän syöksyi tämän perään. Odota! Unohdit Paulasi, kun viimeksi tavattiin. Minne matka? Taivaan hirvi houkutteli Tung-Pohin peräänsä ja hän lähti Pohjolaan päin. Minun täytyy varoittaa häntä. Älä mene. Etkö tiedä, että Pohjolan noita raastaa miehiltä sydämen rinnasta ja syö sen? Tung-Poh auttoi meitä metsästäjiä. Hän määräsi, että hirvellä sai olla vain 4 jalkaa. Minun on nyt vuorostani autettava häntä. Siihen sinä et pysty. Tuo vuori kannattelee taivaan lakea ja huipulla asuu se yksi ja ainoa, joka voi suojella meitä noidalta. Ja se on kultainen kotka. Miten me saamme sille sanan? Minulla on suunnitelma, mutta lupaa, että odotat kunnes palaan. Lupaathan. Kun Sjaatty hiipi majaan, hänen isänsä, metsän mahtava valtias, oli sikeässä unessa. Äiti, kuinka sinä uskallat? Mitä jos isäsi herää ja linnut ovat poissa? Anna kun lainaan niitä. Äiti kiltti, kuuntele minua. Kun äiti kuuli nuoresta metsämiehestä ja ymmärsi, että tytär oli rakastunut, hän antoi periksi. Mutta muista, linnut on tuotava takaisin ennen kuin päivä koittaa. Vasju odotti kärsimättömänä. Miksei Sjaatty jo tullut? Entä jos Jaatty petkutti häntä? Hän ei malttanut enää odottaa. Hän halusi tietää, miten Tung-Pohin oli käynyt. Mitä ääntä tuolta kuuluu?
Vasju, anna se köysi. Ennen kuin Vasju ehti hätiin, noidan jättimäiset pojat rynnistivät auttamaan äitiään. Kultainen kotka. Noita pakeni kauhuissaan jäättömään järveen ja muutti itsensä jättiläishaueksi, joka iski terävät hampaansa kotkan siipeen heti, kun kotka tavoitteli sitä vedestä. Noidan pojilla riitti riemua, kun hauki sai kiskatuksi kotkan veden alle, mutta pian naamat venähtivät, kun ne näkivät kotkan tempautuvan vedestä ja kiskovan haukea yläilmoihin. Kynnet tavoittelivat sitä, mutta silloin hauki sai täysosuman. Ja taas molemmat katosivat aaltoihin. Mitä nyt? Noidan pojat säikähtivät, päästivät uhrinsa ja pakenivat vuoreen. Kultainen lintu kohosi taakkoineen yhä korkeammalle, kunnes se äkkiä päästi kalan putoamaan. Kala hajosi tuhansiksi palasiksi ja vaipui järven vesiin. Samalla hetkellä noidan unilanka kadotti voimansa. Tunk Poh heräsi. Muisti, kuinka ovelasti hirvi oli häntä puijannut ja säntäsi jälleen hirven perään. Meitä hän ei huomaakaan. Linnut. Unohdin, mitä lupasin, ja aurinko on jo noussut. Mitä isä nyt sanoo? Minun täytyy heti lähteä. Minkä sinä löysit? Minä kuulin tästä jo pienenä lapsena. Katso. Se on ihan kuin tuon vuoren huippu. Se antaa haltijalleen voimaa ja metsästysonnea. Saat sen minulta jäähyväislahjaksi. Autoit jo minua enemmän kuin ansaitsen. Anna nyt minun näyttää, että selviän ihan omin voimin. Pettynyt Sjaatty pudotti kiven maahan, varmana siitä, ettei Vasju välittänyt hänestä. Ja hetkessä hän oli kadonnut. Anteeksi, isä. Ai. Lopeta! Päästä irti! Minun vaimoani et lyö. Sinun vaimoasi. Hän antoi minulle tämän kiven. Taikakivi. Ja sinä annoit sen hänelle. Ajattelisit vähän. Jos seuraat tuota metsämiestä, et enää ole kuolematon, vaan muutut ihmiseksi. Mieluummin lyhyt ihmiselämä Vasjun rinnalla kuin 1000 vuotta ilman häntä. Vasju vei Sjaatyn kotiseudulleen ja kaikki metsän eläimet seurasivat heitä. Mutta samaan aikaan Tunk Poh seurasi yhä hirveä. Ilta myöhällä hän viimein tavoitti väsyneen eläimen. Taivaan kannen suuri metsästäjä, muuta minut kiveksi, niin ei minua enää ahdistella. Lupaan, ettei sinua enää ikinä ahdistella, vaikka sinä mokoma petkutitkin minua. En silti muuta sinua kiveksi. Taivaalla on taivaan hirven paikka. Ja tässä ne 2 jalkaa, jotka jäivät tähteeksi. Hirvi on tähtinä tuolla. Ja alempana 2 tähteä merkkinä siitä, ettei yhdelläkään hirvellä saanut olla kuin 4 jalkaa. Ja jos tahdotte tietää, kuinka Vasjun ja hänen vaimonsa kävi,
niin voin kertoa, että he saivat monta lasta ja lastenlasta, joita kutsuttiin vasjukaaneiksi. Pieni kivipatsas toi heille onnea, ja vaikka mammutti toisinaan sai aikaan maanjäristyksen, ei kukaan heistä milloinkaan joutunut näkemään nälkää. Taivaan hirven tarina unohtui aikojen saatossa. Suomeen saapui uusia kansoja, jotka oppivat raivaamaan ja viljelemään maata. Ne toivat tullessaan omat jumaltarunsa. Mutta Pohjola, noitien valtakunta, oli yhä kaukana pohjoisen perillä. Sitä hallitsi nyt Louhi, muinaisen noitanaisen jälkeläinen, katkera ja kateellinen akka. Nuo uudet jumalat lisäävät mahtiaan ja tunkeutuvat joka paikkaan. Ennen oli valta meidän. Kuuntele, tämä on tärkeää. Olen miettinyt juonen, joka nostaa meidät taas valtaan. Mutta siihen tarvitaan apua. Sieltä tulee Joukahainen. Ole sinä nyt vaiti. Tahdoit tavata minut. Olet kuulemma menossa kilpalaulantaan uusien jumalien kanssa, vaikka Väinämöistä kehutaan laulajista parhaaksi. Minä olen paras ja todistan sen teille. Sano Väinämöiselle, että hän on tervetullut Pohjolaan. Kerro, että minulla on kaunis tytär. Kohta nähdään. Joukahainen oli menossa Kalevalaan, Väinämöisen asuinsijoille. Tiellä tuli vastaan toinen ajaja. Pois tieltä, ukko! Kuka noin kehnosti ajaa? Minä olen Joukahainen. Entä sinä, kurja raukka? Nimeni on Väinämöinen. Sinäkö se kehut osaavasi laulaa? Tule kanssani kilpasille, jos uskallat. Se sopii. Heti kun Väinämöinen puhkesi laulamaan, Joukahaisen lakki lensi taivaalle. Hänen kintaansa muuttuivat lumpeen lehdiksi, hänen viittansa pilven hattaroiksi ja vyönsä tähdiksi taivaalle. Joukahainen hävisi, mutta päätti kostaa. Kun hän eräänä päivänä näki Väinämöisen ratsastavan meren poikki, hän ampui jousellaan. Tätä hetkeä Louhi oli odottanut. Kotka oli lähetetty pelastamaan Väinämöistä ja tuomaan hänet Pohjolaan. Tervetuloa. Olenko minä sinun vankisi? Sinä olet meidän vieraamme. Anna, kun tyttäreni tuo sinulle kuivat vaatteet.
Mieluummin palaisin kotiin. Auta ensin minua takomaan Sampo. En minä ole seppä. Lähetä sitten tänne veljesi Ilmarinen. Taivaan kannen takoja. Lupaa. Muuten en sinua päästä. Väinämöisen oli luvattava, ja niin hän meni veljensä luo. Mistäs tulet? Pimeästä Pohjolasta. Siellä on niin kaunis tyttö, etten ole toista niin kaunista nähnyt. Jos pystyt takomaan Sammon, saat hänet palkaksesi. Mitä? Minäkö Pohjolaan, missä noituutta harjoitetaan ja miehiä hukutetaan? En ikinä. Et kai mennyt lupaamaan, jotta itse pääsisit vapaaksi. Katso tuonne. Tuulen pyörre lennätti Ilmarisen kohti pohjoista ja laski hänet maahan Pohjolassa. Sinäkö olet kuuluisa seppä Ilmarinen? Ymmärrän, että tulit tänne Sampoa takomaan. Tiedätkö, miten se syntyy? Ota joutsenen sulan Minä en rupea. Räntähkästä vähäisin jyvä. Untuva. Tässä on tyttäreni. Jos onnistut takomaan Sammon, saat hänet omaksesi. Takomaan Sammon. Pikku juttu sille, joka on taivaankannenkin takonut. Missä on paja? Mutta tehtävä oli hankalampi kuin Ilmarinen luulikaan. 4 päivää ja 4 yötä hän puski töitä ennen kuin ihme Sampo vihdoin oli valmis. Se oli mylly. Tältä laidalta se jauhaa jauhoja, toiselta suolaa. Ja katsokaas tätä. 3. laita työntää kultarahoja. Tänne pytyt ja kaukalot. Nyt jauhetaan yötä päivää. Kertokaa, että kaikki miehet, jotka tulevat minulle työhön, saavat palkkansa kullassa ja maailman parhaat aseet. Pohjola on saanut mahtinsa takaisin. Entäs me? Tuletko kanssani Kalevalaan, vaimoksi minulle? Etkö tahdo? Sinä lupasit. Entä sitten? Näethän, ettei tyttö tahdo. Ilmarinen palasi pettyneenä kotiin. Vietiinkö sinulta petoksella palkka? Ja hän rikkoi lupauksen. Silloin Sampo kuuluu meille. Mennään Pohjolaan ja ryöstetään se. Mutta tao ensin minulle kipunoiva miekka. Kun Väinämöinen oli saanut miekan, veljekset lähtivät matkaan. Kuka siellä itkee? Minä. Sinun veneesi. Suren sitä, ettet enää välitä minusta. Jatketaan matkaa vesitse. Hanki sitten soutajia. Oi! Oi! Pian alus täyttyi miehistä ja naisista. Lemminkäinen, nuori vallaton veitikka otettiin laivaan viimeisenä. Matkallaan merelle päin laiva ajautui koskea kohti. Viime hetkellä Lemminkäinen tyynnytti vedet loitsuillaan ja laiva lipui koskea alas ja merelle. Siellä he ajoivat karille. Jäätiin jättiläishauen hartioille. Hakatkaa se kappaleiksi. Ei ole vielä pojalla korvan taustat kuivat. Näin pitää miekkaa käytellä. Kas näin sitä.
Haukia pyydetään. Niin laiva pääsi irti ja se ohjattiin saareen. Hauen pää keitettiin aamuateriaksi ja jäljelle jääneistä luista Väinämöinen teki itselleen soittimen. Kaikki metsän eläimet tulivat kuuntelemaan. Myös Tapio, metsän jumala ja hänen vaimonsa Nyrkys. Linnut lensivät taivaalta ja ilman neito Ilmatar laskeutui korkeuksistaan. Kalat nousivat pintaan ja itse Ahto, veden valtias, nosti päänsä vedestä. Silloin nousi pohjoistuuli tuoden uutisia Pohjolasta. Louhi aikoo piilottaa sammon ja varustaa joukkojaan taisteluun. Nyt on lähdettävä ja heti. Nopeasti Pohjolaan. Väinämöinen kiiruhti laivaan ja toiset seurasivat häntä. Pohjatuulen tuoma viesti pani liikettä jäseniin. Mitä jos louhi kätkisi sammon eikä kukaan enää löytäisi sitä? Nyt oli kiire. He ponnistelivat yötä päivää vastatuuleen eivätkä levähtäneet ennen kuin saavuttivat kaukaisen määränpäänsä. Alus miehistöineen jäi rantaan, kun Lemminkäinen, Ilmarinen ja Väinämöinen lähtivät vaeltamaan. Louhi ei tullut näkyville, mutta hänen kartanonsa takana häämötti sotureita kiiltävine miekkoineen. He astuivat sisään. Mitä lie vierailla asiaa? Kyllä sinä sen tiedät. Ilmarinen takoi sinulle sammon. Mutta sinä rikoit antamasi lupauksen eikä Ilmarinen saanut palkkaansa. Siksi vaadimme, että sampo jaetaan meidän kesken. Sampo jaetaan. Onko hullumpaa kuultua? Kuulkaahan. Sampo on minun eikä kenenkään muun. Ja olen piilottanut onnenmyllyni 9 lukon ja säpin taakse, 10 raskaan salvan taakse, askivuoreeni, josta ette ikinä sitä saa. Valta on nyt minun. Ellet suostu jakoon, viemme koko sammon. Uskallatkin uhkailla minua. Tänne miehet, teroitetuin miekoin. Tuokaat soturit säilensä ja tappakoot Väinämöisen! Ilmarinen pelästyi ja vei veljensäkin ulos. Louhen soturit ryntäsivät miekat koholla, mutta mitä teki Väinämöinen? Ei paennut, vaan istahti ja alkoi soittaa. Mikä sotureille tuli? He kuuntelevat soittoani. Älä häiritse. Kohta he nukahtavat. Ettei vain kukaan heräisi, Väinämöinen otti esiin uniokansa ja siveli heidän silmäluomensa unella. Sitten olikin aika mennä vuoren luokse. Mutta kuinka he saisivat avatuksi Vaskivuoren portin? Väinämöinen kokeili loitsulaulunsa tehoa. Apua! Porttia pitää rasvata. Siinä se nyt on. Minun takomani mylly. Miten viemme sen täältä? Luuletko pystyväsi kuljettamaan sammon pois?
Mitä tuo nyt on minunlaiselleni miehelle? Vaikka lemminkäinen kuinka raastoi ja kiskoi, mylly ei liikahtanutkaan. Sampo oli juurtunut vuoreen. Minä hain apua. Kuulehan, ukkoseni. Kynnetäänpä yhdessä Sampo juuriltaan. Annahan mennä. Jopas jotakin. Sampo kallistuu. Ja pian he pääsivät kantamaan jättiläismyllyn rantaan ja nostamaan sen laivaan. Niin me pojat siitä selvittiin. Kas kun et laula, Väinämöinen. Liian aikaista laulaa. Jos et sinä laula, saan kai minä koettaa tällä käreällä äänelläni. Kurki säikähti karjuntaa. Kaikki näkivät, miten lintu suunnisti suoraan Pohjolaan päin. Kun se ei vain herättäisi louhea. Mutta sen se teki. Parkaisi niin pahasti, että kaikki heräsivät. Ja louhi ryntäsi luolaan. Veivät minulta sammon. Kaappasivat minulta vallan. Manaan sinua, Uutar. Usvan tytär. Kuuletko minua? Kuulen. Ota seulasi ja lennä kohti Väinämöisen laivaa. Seulon merelle sumua, jottei laiva pääse pakoon. 3 päivää ja yötä Väinämöisen alus ajelehti sumussa. Keulan puolelta nousee myrsky. Malttakaa. Selvitän meren sumusta. Väinämöisen miekan sijoilta nousi mesisuihku. Sumu hälveni ja laiva jatkoi matkaa. Louhi näki taikatulestaan, että laiva oli päässyt selville vesille. Hän kutsui silloin Ikutursoa, hirmuista merihirviötä. Ikuturso, Ikuturso, kuule minua. Mitä sinä tahdot? Nosta päätäsi merestä ja upota syvyyksiin, Väinämöisen pursi. Katsokin, että kaikki hukkuvat. Mutta tuo Sampo takaisin Pohjolaan. Kas vain, itse Ikuturso. Miksi nousit merestä? Vastaa! Päästä. Minulla oli mielessäni hukuttaa sinut ja koko muu laivaväki. Älä pane pahaksesi. Ai! Enpäs viekään sinulta, Sampo. Jos lasket menemään, niin lupaan, etten toiste tule ihmisten ilmoille. Mereen siitä, Rumilus. Ja muista, mitä lupasit. Louhella ei enää ollut muuta neuvoa kuin kääntyä itse ukko ylijumalan puoleen. Kuule minua, ukko, taivaan kuningas. Minä vannotan sinua. Rankaise Kalevalan varasjoukkoa. Lähetä myrsky.
ja anna aaltojen iskeä laivaan, niin ettei yksikään pääse karkuun. Minun hauenluinen kanteleeni. Vellamo, aaltojen valtiatar, sinä veit minun soittimeni. Kiellän nyt lapsiasi mellastelemasta. Älkää olko huolissanne. Nyt on laivassa kunnon laidat, joilla selviää myrskystäkin. Vaikka se taitaa jo asettua. Mutta mikä saa lokit huutamaan noin hurjasti? Näkyykö mitään? Vai pilven lonka vain? Vai olisiko saari? Ei siellä saaria ole. Katso tarkkaan. Nyt minä näen. Siellä tulee sotaa laiva täysin purjein, täynnä jousiampujia ja miekkamiehiä. Se saavuttaa meidät. Soutakaa henkenne edestä.